Eikö sä luota, että Inka pärjää siellä? Älä sinä kuule rupea neuvomaan mua! Tässä on vaan Vähän ihan tarpeeksi. Hei, sä oot sairaslomalla, etkä edes haaveile töihin menossa. No ei Kyllä kai sitä sanotaan, sentään. että ei missään nimessä kannata jättää kesken sairauslomaa. Vastaa se nyt tähän kännykkään, niin mä voisin selittää kaiken ihan oikein päin. Luota sinä vaan siihen, mitä lääkäri sanoo. Niinkö? Nyt on kyllä niin hyvä ja energinen olo, että mä menisin mieluusti... Omaan kylpyammeeseen. Joo. Joo. Jaana, mä tiedän, että sä vastustat tätä. Mutta mä oon jo ihan terve. Perunamuusia. Takahuoneeseen. Kato mua. Mitä? No mä tekisin... 30 euroa. Taikavarvu. Niin siis sä haluaisit avata kaupan? Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Katsotaan sitten illalla, mikä on fiilis. No, Inka tietysti jatkaa töissä. Sängyssä. Joo, kyllä mielelläni. Sinä turpa kiinni nyt. Anteeksi! Hyvä peli. Taisi mennä veripäähän. Mitä sä siinä teet? Missä? Jaana, En mä mitään nukkunut. päivävuoroa. Kesken sairausloman. Kyllä, tietysti, totta kai. Ja tää on pelkkä kokeilu, joka voi keskeyttää milloin tahansa. Keskiviikkona. Sä kyllä näytät vähän nauttivan siitä. Kiitos Jaana, joka on kantanut Pomoja. Tanjan mieliksi. Sillalta alas. Ja vielä pesäpallo mailalla. Voi kun kiva, että menee niin hyvin. Jaanaa mä kyllä itse asiassa etsin, kun mä olisin näyttänyt sille valokuvia, mitä mä oon valinnut sitä kirjaa varten. No mutta antaa mulle. Pomoja. Kato. Tää eka on ihan. Kato. Ah,